No niin, tässä kaikille mä oon kossun ollut. Seiskään nyt jatketaan tätä Resident Evil 7. Ja nytten mä pelaan, niin sit mulla on täällä Kani täällä samassa ryhmässä, koska mä haluan seuraa. Uli, uli. No niin. Ja elikkä viimeksi meidän pitäisi mennä ton sen, miltä se näyttää, sen Venomin näköisen se muijan perään. Ja sitten, niin, en mä tiedä. Sitten meidän pitäisi vaan mitä? Meidän pitäisi löytää se lamppu jostain. Niinku kun me, siellä on se ovi, mikä tasapainotteli. Me, siellä se pitää laittaa se toinen lamppu sen tai joku esine. Niin sitten meidän pitäisi sit saisi se yhden oven auki. Ja me olemme tämmöisessä kivassa suossa. Tai ku tämmönen Shrekin suo. Ja tässä lukee, että treasure photo tuossa on vessa. Kani, pistä muisti. Okei, mä yritän muistaa. No niin, hyvä. Okei, tää paikka ei vaikuta lupaavalta. Ja mä katson just, että onks mulla facecami päällä. Ja onhan se. Ja tässä on solid fuel, ei oo tilaa. Ja tarvitsis tilaa. No mä käytän ton medkitin. Nyt koska olen punaisella. Tai vähän punaisella. Niin otetaan medkitti. Ja tässä on yrttejä. Voinko mä näistä tehdä mitään? Ei voi yhdistää minkäänkaan. Ja me ei voida ottaa tätä solid fuelia kyllä nytte. Kunhan pidät huoleen, että sulla ei lopu noin medikit kesken. No mulla on yrittäjä nytte. Mutta eikö medikkiä anna enemmän HP:tä? Joo, mutta mä en voi tehdä medikkiä. Ihan sama. Ja oh, no mä en halua mennä tonne alas. Tätä kuulee äsken semmoista, ei narinaa, mutta ihmisen narinaa. Oh no. Ihmisen marinaa. En mä tiedä mitä se on. Get this block in the way. No ehkäpä. Narskuttiko se hampaita? Joo just niin. Se missään okay. Narskuttaa hampaita. Ja mä teen tälleen, että mä siirrän ton mun veitsen tohon noin. Mä voin käyttää sitä burner fuel. Mä näin tilaa, mutta poistaa kun tää kolikko nyt lähtee. Koska mä haluan kutea tohon mun liekin heittämään. Okei. Okay. Mitäs muuta täällä on? Tässä joku... tää kuulostaa rotilta. Tai silleen hiiriltä. Jos sä tiedät miltä se kuulostaa. Lock from the other side. Psycho stimulants, mut mulla ei tilaa mihinkään semmosi. Okei, okay. Joo. Mä vihaan hämähäkkiä. Mä poltan nää kaikki hämähäkit. Joo, ei ne on myöskään mun lemppareita. Vieläkö tässä on? Ei, nyt se ovi on auki. Okei, tässä on tämmönen kaappi, missä voisi olla jotain tavaraa. Täällä on haulikonkuteja. Ja meillä ei tilaa mihinkään näistä. Minkä mä poista? Mä löysin tommosen aineen, mutta eiku, treasure photo. Noni, muista se vessa. Shotgun shells. Noni, ja me ei voida ottaa... Häviääks jos sä droppaat jonkun, niin jos sä lataat siihen haulikkoon ne kudit ja... Joo, mutta kun mulla jää ylimääräisiä kuteja, tai silleen, että tähän... Mulla on täyvät kudit, mutta sit mulla on vielä ylimääräisiä. Joo. Että... Niin. Joo. Se olisi ihan kiva, että... Mulla olisi enemmän tilaa, mutta mä en saa pitää näitä. Okei, okay, joo, terve, ota haulikasta naamaa. No, sä oot kyllä sepän näkönen. Minne se meni? Tässä on tämmönen kaappi. Tästä sais yrttejä. Okei. Okay. Se hyökkäs vaan mun kimppu, mut mä en tiedä yhtään missä on nyt. Ninja. Ja oota. Toivottavasti tää... Säädä... Noniin. Mulla ei kuulunut peliä nyt kun... Okei, nyt mulla äänen miksi olisi aika lujalla. Nyt mä kuulen peliä nyt aika hyvin. Palaa. Oo, se on katossa, se on joku hämähäkki. Mä vihaan hämähäkkiä, mut sitten tietysti tää ihminen, joka on hämähäkki, niin vielä huonompi. Koska mä vihaan ihmisiä, ei ku... Oh-oh.
Oh Jesus. Okei. Moro. Mulla on 50 kutia enää, mut okei, tässä on lisää kuteja. Siis tommonen ihmishämäkki ei oo kiva, mutta kyllä se Spider-Man on ihan jees. Joo, se on mun idoli, eiku. Se on sun isi. Joo. Se vaan liikkuu kuin hämähäkki. Palaa, kiitos. Että kun mä en näe tuon mun liekkiutun takaa. Okei, nyt se otti damagea, nyt se... Mitäs mä ammuin sitä vähän haulikolla? Oh-oh. Se vaan niinku... Oh. Se meni tommosen takan sisään. Oh-oh. Mä löysin handgun ammo. Missä se on? Tossa olisi burner fuelia, mutta mulla ei tilaa. Mun pitää poistaa handgun ammo. Tai jotain. Mä nyt poistan se, kun mulla... Ei kun, poistan ne. Tässä on jotain ötököitä. Mene pois. Oo. Sää kyllä nää isot ötököt ärsyttävät. Ja se on siinä! Terve! Mä oon mun... mikä toi jännä sienikohta sen mahassa? Ei! Oikeesti tämmönen iso ötökkä pisti mua. On kyllä hyviä. Lapset, muistakaa käyttää kumia. Joo, kiittikäni tästä informaatiosta! Oh, Jesus! Missä mun liekin heiti? Tuntuu, että liekin heiti olisi paras hämehäkkien hoitoa. No, mä en halua mennäkään pois, mutta sä niinku vois tulla tänne päin, koska mä ajattelin, että sä menet karkuun mua. Lisää liekin heitin kuteja. Missä on? Se on tuolla katossa. Mä oon täällä alalla, se on tuolla ylällä. Mitä mä teen? Ja tuu. City bar. Mut mä en tiedä missä on. Missä se on? Tässä on tämmönen laatikko muuten. Lisää burner fuel. Että on kyllä... tulee ti. John Cena. Ei se on John Cena. Se saa sen näkö. Oh! Jesus Christ, se yrittää hyppää mun päälle. Mä poltan sitä. Palaa. Palaa. Mene. Että kun mä poltan sitä liekinheittimellä, niin se liekinheittin tekee semmosen jutun. Mä en näe sitä tyyppiä. Tossa on yrttejä. Tossa olisi metkitti, mutta mulla ei tilaa siihen. Mä söin sitten yrttejä. Taas se meni jonnekin piiloon. Ja tossa olisi toinen juttu, mistä olisi jotain juttuja. Se oli solid fuel, mä nyt en tulla. Juttuja. Minne se meni? Mä oon vähän... Mä oon kyllä antanut sille aika paljon turpaa. Ei, joo, jeez! Eikä pitää! Joi! Mikä toi on? Tossa on toi pieni ötökkökasa. Mä poltan ne kaikki nytte. Palakaa, kiitos. Se on siinä. Hei, mulla on granaati heiti. Ota siitä. Ja sitten vähän liekin heittämästä. Jesus, se syppäs suoraan mun syliin. Et oo tosissas. Sä et oo tosissas. Palaa. Mä oon niin lovi. Mä en ei hiilaa. Nyt mun pitäis ehtii hiilaa. Missä on yrtti? Syö yrtti. Mä oon vielä punaisella kyllä aika pahasti. Syö toinen yrtti. Syö kolmas yrtti. Syödään kaikki yrtit, otetaan tuo metkitti. Mä syön 4 yrttiä. Nyt se vaan huutaa tuolla jossain. Mulla on vielä 126 kutia. Ai niin, siellä ylällä on solid fuelia. Mennään kyllä sinne ylös. Oletko sinä kossu vegaani, kun sinä syöt sitä vaan? Joo, pelkkää pupunruoka. Mä vihaan oikeesti noita isoja ötököitä, kun... Ne, mä saan... ne kuolee kyllä ykkösestä, mutta kun ne... Liikkuu ihan saakelisti. Se on silleen settle down, et joo chillaa vaan. Ai se on noin pikkuotökät, ei. Oikeesti itse kun mä noin pikkuotökät kaato mut niin. Sä vaan lähettää niitä ötököitä mun kimppuun. No, hetken, lataa granaati heiti. Mä oon vähän punaisella, mutta en niin hirveen punaisella. Noni tuu. Mä ammun sua haulikolla tohon. Ota sitä. Oh oh.
Se on vikkelä. Ota granaatin heiti. Yes. Mä oikeesti dominoin tätä tyyppiä. Mut sit se vaan lähtee karkuun ja sit lähettää noita ötökkä pellejä mun perää. Ai saa, oikeesti! Mä kuolen näille pikku ötököille. Mä tää päästä yläkertaan. Mulla ei solifylle enää kuin 79. Tai siis niinku granate. Oikeesti ne pikku ötököt vaan seuraamaan. Missä se... Se oli tässä jossain. Mä olen varmaan ottanut sen jo. Fuck! Hyppää alas. Mä en tiedä missä mä oon. Onks ne oikeesti ne pikkuet, jotka vaan seuraa mua. Tossa olis chemfluidi, mut mä tarvisin siihen tommoseen. Nää oikeesti mulla menee moti näihin isoja ötökkejä. Yks puukko. On, mä se käytän niitä. Vähän käytin. Mulla on 40 kutia enää. Ootaks mä laitan, otetaan granaatin heiti. Tekeehän tää granaatin heiti yhtään sitä lämää. No, on kyllä aika paljon pelkää tyttöjä. Eiku. Shut the fuck. Okei. Okay. Sä kerro vaan tämän informaatin. Nyt mä kiipeen näitä tikkaita. En kiipeen näitä tikkaita! Ja taas tulee isoja ötököitä. Mut se muija on vaan tuolla ylällä. Oh, nyt se tulee mun kimppuun varmaan. Joo, mä muistan granaatin heittämällä. Palaa. Ai saa, se hyppää vaan mun kimpput ja mä oon ihan lovi. Joo. Mä vien medkitin, mulla ei enää mitään hiiliä. Ja mulla loppuu kudit. Mitä? Mulla on 3 kutia granaatin heittimessä ja 4 kutia haulikossa. Mitä solid fuelillä? Oh fuck. Terve. Ota sitä. Ai saa! Ota sitä. Paljon sä otat damagee? Oo, oh, mulla loppuu haulikon kudit. Mulla on 1 kuti enää. Ja mä oon ihan punaisella. Oh, mä tarviin solid fuelia kyllä. Tuhoan noi hämähäkit tolla. Mitä mä oon tässä? Mitä mä tein solid fuelillä? Vaikea sano. Mä sain tehty liekinheitin kuteja. Ja iso ötökkä taas. Mutta oi varmaan sen verran laittanut sille tota vähän damakea antanut, niin kun se varmaan kohtas kuolla. No pitäis varmaan, mutta nää pikkuet... Jos tulee niitä pikkuetököitä se on. Mulla ei oo hirveesti kuteja. Mulla on granaate heittämässä 1 kuti. Ja nyt toi pisti mua toi iso ötökkä. Ja mä oon ihan punaisella. Nää reunat on punaisella. Palaa! Palaa! Saakeli! Palaa! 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 Okei. Mulla loppu kudit. Ja se muuttu kiveksi. Ja sen maha näyttää olevan skitlesejä. Ja se mureni. Se kuoli. Jep. Ja me saatiin se lamppu. Yes. Noni. Nyt jos mä kuolisin ja niinku joutuisin tähän ihan alusta. Mulla ei muuten enää kuin 1 kuti granaatin heittämässä, 1 haulikon kuti. Mikä kolina toi oli? Okei. Nyt meidän pitäis vaan mennä sinne paikkaan. Missä ois totta minne mä vietäis se lamppu. Etkä täällä on psycho stimulus. Mä käytän tän, koska jos täällä ois jotain lootia meille. Ja nyt kukaan ei hyökkää meidän kimppuun. Me tarvittais yksi yrtti ainakin, me voitais tää hiiliä. Suosittelen, jos kuulet jotain rapinaa, niin älä kato se niinku selän taakse. Fuck you. Aha. Wo. Se missä oli se gate is blocking the way, niin se vaan muree niinku mä koskin siihen. Kätevää. Tässä on laatikko. Yrtti, yes. Fuck! Väärä nappi. Mun piti yhdistää yrtti, mä vahinkossa söi se.
Okei, nyt me päästään ulos. Joten mennään nytten takaisin tähän luolaan ja... Miks mä piti syödä se yrtti? Oot sä tosissas? Me tarvitaan oikeesti kuteja jostain. Niinku ihan mitä maan kuteja. Mieluiten... No, mieluiten haulikon kuteja ehkä. Mulla taisi olla pistolin kuteja, mutta mä äkkiä vaan poistin ne siinä tappelussa, kun mulla ei ollut tilaa ottaa mitään hiiliä. Ja löykö vetoa, että kun mun pitäis mennä viemään tuo lamppu, niin joku tulee estelemaan mua. Se olisi kyllä aika loistavaa. Hetken, tänne mun piti mennä. Kyllä mä luulen, että sen tulee ainakin vähintään yksi jumpscare, jos ei muuta. Piano soitti itestään. Okei. Okay. Toivottavasti se on se automaattisoitto piano. Eikä mikään tota... Se on jukebox. Niin on jukebox ja piano. Just se. Ja nyt mä laitan sen ja se ei saa maukene. Okei, okay, joo. Oh, pitikö siihen sanoa taikasana? Joo, taikasana. Krokotiili! Miks tällanen pimeetä? Oh no! Oh no! Mun valo välkkyy. Mitä täällä on? Ei mitään. Joku pamahti! Aa, pallo! Mä kyllä... I like balls. Eiku... My family. Loistava piirustus. Mä oon ihan huono piirtäjä, niin... Kaikki piirustukset on parempi kuin mun piirustukset. Ja kenkiä paljon. Kanne, onks olla puutetta kengistä? No, itse asiassa joo. Mä voisin kyllä ottaa. Joo, tuu hakee. Onks sulla kani puutetta... vauvanukeista, mitkä on... Hyvin oudosti muotoiltu. Ei mulla kyllä puutetta, mutta mä voisin ottaa sen kauniin piirustuksen ainakin, että vaikon päälle niistä kenkistä vielä. Okei. Okay. Onno. Kunhan se ei ole vaan sun tekemä piirustus, niin kaikki on hyvin. No, et sä tykkää mun piirustus. Voi vielä saada rahaakin. Niin joo. Onno, tän... What the fuck? Ei ku, mä luulin, kun tässä tätä mustaa mönjää. Mä luulin, että siihen tulee joku tyyppi, mutta eikö jostain saakelin katosta tippuu tämmösiä niitä vauvanukkeja. Something's wrong with her. Mä veikkaan, ei mitään kestä. Ja ovi meni itestään kiinni mun eessä. Porkkele, että sulje ovia muhun. Mulle. Ja mitäkäni? Pitäis Kossu sun seuraavaksi tehdä tota... No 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 mä en näe mitään. Okei. Tuli tommonen musta ruutu. Ja sit siinä vaan niinku luki, että stay away. Tai silleen niinku mulla on valo päällä, mut mun valo sammu. Ja tossa on bleachia. Saanko mä juua sitä? Ja kenen tämä loistava tuoli on mikään häkissä? Ja mitä mun Q&A:stä? Oh. Oota. Mä oon pitkän käytön. Mä potkin palloa sinne. Ota pallo. Niin pitäisikö sun tehdä semmonen, että joku voi voittaa sun piirustuksen? Joo, jos te haluatte mun piirustuksen! Sulje se ovi. Sulje ovi. Kiitos. Mä oon jossain huoneessa. Tää jo näyttää jotain... Niinku hulluja huoneen... Huoneelta. Hulluja huoneen huoneelta. Loistava. Loistava lause. Hyvä Suomi. Tässä on leikkikoti, mikä aukes. Siinä on joku lappu. Tässä on kuva valokatkaisijasta. Loistava. Okei, okay. Eikö tossa... Tää ei oo valokatkaisija, mutta mä en kyllä nyt hahmota mikä tää on. Mä en saa käännettyä tätä enää. Niin, tässä on niinku... Hetkinen, toi näyttää sängyltä. Aa! Se on tää huone. Noni. Elikkä... Tossa on merkittynä jo jotain niinku... Onko se sun huone? Okei. Okay. Mä löysin se, mutta mä yritin etsiä sitä jostain niinku... Toista ne kerrottiin, mä katsoin tää seinään ja mä vahingossa potkasin jonkun oven auki. Oh no. Siellä venaa joku muikkeli mua. Ihan selvästi sun huone. Joo, tietenkin. Sitten täällä on näitä tämmösiä nukkeja. Et hyökkää mun kimppu.
Sä pysyt siinä, mutta sä takia sepän näköinen. No niin. Ah, tää on tää D-Series Arm. Meidän pitää näitä, meidän pitää löytää vielä pää tai jotain. Niin. Iu. Limaa, hyvä. No niin, saatiin käsi. Tarvii käyttää omaani. Käsi. Okei, okay, joo, no. Okei, okay, sieltä mistä mä tulin, niin siellä on joku muija, kun se on? Joo, sillä on tommonen... Okei, okay, mä olin nyt se jumpscare. Juhu. Oliks nää piirustukset aina täällä seinillä? Oh, Jesus! Oh, no. Mulla ei kuteja kuin yksi. Tää tuli tämmönen limamonsteri. Sä oot kusessa. Mä sain sen yhdellä. Ei, kun mä missasin. Mä osuin sen käteen. Mä sain sen veitsellä. Mulla ei oo kuteja. Oot sä tosissas? Minne mä meen? Täällä on tosi pimeetä. Tämä on tosi... Oh no! Okei, okay, nyt tällä limapaikassa on tyyppi. Ja mä varmaan kuolen tälle, koska... Joo, mä kuolin. Oot sä tosissas? Mulla ei oo kuteja! Mistä mä löydän kuteja? No niin, tää eka tyyppi. Nyt jos mä hittäisin tää haulikkosoti eka, niin se olisi hyvä. Mä hittäisin se haulikkosoti päähän, mut se ei kuollu. Et sä oikeesti... Se oikeesti puree mua. Nyt saakeli. Oikeesti, mä aion nyt lovi. Tää peli on epäreilu. Mulla ei enää kuin yksi kuti granaatin heittimessä, minkä mä varmaan käytän siihen tyyppiin, mikä tulee seuraavaksi vastaan. Ja onko mulla mitään hiiliä? Ei, mulla on näitä chemfluidia, mutta mä en voi juua noita pelkiltä. Mä tarvisin yrti. Okei, nyt se yksi tulee. No niin, hyvä, sä tiput sieltä. Tuu ylös ja ota sitä. Sano, että se kuoli tohon. Eikö se oikeasti kuollut tohon? Kuolee. Se makaa maassa, mä en voi lyödä sitä. Tai sit se kuoli paikoiltaan. Ilman, että sen niinku pää katos. Nyt mulla ei oo enää mitään muuta kuin puukkoa, että jos joku tulee vastaan. Meikä menee se ohi. Tai jotain. Fuck, tossa on yksi. Juokse se ohi. Jätä se rauhaa. Pysy siellä. Se jäi sinne. Kai. Oh. Fuck man, mä oikeesti tarvii jostain kuteja. Mä pitäis katsoa mitä mä voin tehdä kuteja, mutta mun mielestä niihinkin tarvii jotain yrittäjä tai jotain. Ja puhelin soi! Ja mun Facebook vielä kuva on yks. Et jos sä teet kuteja, niin sä tarvit niihin yrittäjä. En mä varma mihin, mä en muista miten tehdään kuteja. Okei, okay, no peli logiikka on ainakin ihan helvetin hieno. No, mä voin kattoo kohta. Okei, okay, mun pitää mennä sinne trailer-juttuun. Ja mä menen äkkiä pois. Sen takia, koska mä haluan mennä sinne. Ja sinne jäi se yks monsteri. Ja mä toivon, että se ei lähde sieltä minnekään. Koska mulla ei mitään millä tappaa sitä. Noniin. Facecamin vielä kuvaa, kun se yleensä jaksaankin tähän 25 minuuttia, että katsotaan kauan se jaksaa enää. Noniin. Äkkiä traileri. Meillä ei jätetty sinne mitään ihmeellistä, niinku hiiliä tai mitään. Taas puhelin soi. Vitsi, mä oon kiireinen ihminen, kun kaikki soittelee mulle. Olis kiva, jos jotkut soittais muuta kuin Kani. Eikö? Älä nyt, mä sen täys piristän sun päivän. Sitten mä masennun, kun sä laitat mulle luurin korva. Joo, mut nyt tää yksi tyyppi soitti mulle, joka pölli mun vaimo. Ah, tossa on idea, mistä mä seuraavaksi juttelin sen tossa puhelimesta. Ah, joo. Joo, se on mä ehkä vähän mun... Pölli, jos on vaimo. Joo, pölli vaan. Aina kun sulle ei semmoista oo. Money joke. Meidän pitää osallistua johonkin aktiviteettiin ton tyypin kanssa. Se on ihan mua varten. Kiva. Siis mietin, että joku ei saa ajatella sua. Niin, kiitti kun soitit mulle ja ajattelet mua.
Sä oot kivoin tyyppi täältä paikasta, päätä sä vet mun vaimo. Semmosta tos sattuu. Mun pitää tsekkaa jääkaappi. Musta tuntuu, että siellä ei oo mitään ruokaa meille tai... Olisikö jotain juotavaa kivaa, että olisit jättänyt sinne meille. On vähän janoa tässä näitten ötököitten tappamisen jälkeen. Joo, ei ollu kyllä mitään. Okei, siellä on juotavaa, mutta tässä on pää. Ja se näyttää tuolta monsterilta ja tossa on lappu tossa selässä. The pig is waiting for you in the dissection room, bitch. No, ei ois tarvinnut lisää sitä bitchana, mutta... Eikä joku possu venaa meitä tossa leikkelyhuoneessa. Yks, mä en tiedä yhtään missä on leikkelyhuone. Ja tota... Niin. Et mä en yhtään tiedä missä on leikkelyhuone ja tossa on toi kiva kuva niistä perheestä. Että meidän pitäis varmaan sinne mennä, mutta me tarvitaan hiileä ja kuteja. Ja tässä on rintaliivit, mitkä mä aloin kattoo. En tiedä miksi, okei. Okay. Mä nopein tsekkaan vielä tän paikan. Tässä on gunpowderi. Hei, mä voin gunpowderilla tehdä kuteja mun mielestä. Ootas. Tunnistatko kossuneen sun vaimo rintaliiveeksi? Oota. Joo, tunnistan. No niin, mä sain pistolikuteja tehtyä. Okei, joo, mut mä nyt tallennan tähän näin. Että varmasti sitten se nyt on tehty. Mut joo, että jos tykkäsitte, niin tykätkää, että jatkaa kanavassa tätä lisää. Mä yritän tehdä näitä mahdollisimman nopea, mutta katsotaan miten mä uskallan, koska tää peli on aika kuumottava. Haluatsäkani sanoa tän lopu? Jees, ja loppuräjähdys. Pau.